Länsi-Kiolaakson kouluun. Meidän koulu on tosi kiva esimerkiksi näistä syistä. Lisäksi meidän koulussa on tehty Suomen 100 juhlavuoden kunniaksi paljon hyvää. Käydäänpä haastattelemassa eri luokkien oppilaita. Mitä hyvää te olette tehneet tänä vuonna? Me käytiin vanhainkodissa laulamassa ja sitten vietiin päiväkodin lapsille leluja. Niin ne vanhukset ilahtu, kun me vietiin niille kortit ja laulettiin niille joululauluja ja sitten ne sai varmaan aika hyviä muistoja esille ja sitten ne lapsetkin oli tosi iloisia ja pirteitä, kun me vietiin niille sellaisia leluja. Moikka Nelia! Mitäs te haluatte kertoa? Mä oon käyty siivoamassa meidän koulun semmoista välinen varastoa, jossa oli välitunneilla lainata leluja. Mikä siinä oli kivointa? Se, että sai siivota kaverin kanssa tai ryhmässä. Hei tytöt, mitä te olette tehneet? Me ollaan tehty villasukkia sairaalaan vastasyntyneille vauvoille. Mikä siinä oli kivointa? No on niin hauskaa tehdä niitä sukkia ja sitten on hyvä, jos niistä on hyötyä jollekin. Siis alun perin, kun mun äiti kertoi, että sillä oli tullut viesti, että on semmoinen kerho, niin mä olin heti silleen, että mä haluan mennä sinne, koska se kuulosti niin hauskalta tehdä niin kuin sukkia vastasyntyneille vauvoille. Minkälaisia ne sukat oli? Ne on sinivalkoisia, koska Suomen lippu on sinivalkoinen. Tervehdys, 4C. Te olette kuulemma toimineet SPR:n lipaskeräjinä. Oliko se kivaa? Oli kiva olla isossa omenassa. Me nähtiin siellä isossa omenassa tosi hyvin, kun me saatiin SPR:n punaiset liivit ja lippaat. Tosi monet antoi meille rahaa ja jotkut sanoi myös, että te teette hyvää työtä. Hei 2C, mitä hyvää te olette tehneet? No, me ollaan käyty auttamassa ykkösiä ja mä oon niinku ollut tuolla äidinkielen tunnilla auttamassa niinku ykkösiä. No siellä, mä autoin ainakin siellä ompelemaan niitä ja auttamaan niitä solmuissa. Mikä auttamisessa oli hauskinta? Kun sai niitä matikan tehtäviä, niitä, kun meillä oli viime vuonna niitä samoja tehtäviä, niin auttaa. Autoin 2 ykköstä niissä matikan tehtävissä ja toinen oli mun naapuri.